Lähtevät. QR-koodi. Kyllä. Haikko se? Ranneke ja buffetti ja käydäänköhän me sitten tota ei tullu vi mennään sitten valittaa. Ei tullut kuin 3 lippua. Peruun sen ja otan uudestaan sitten. Voi mennä uudestaan tekemään. Ei vaan, mä peruun sen ja otan uudestaan. Niin voitteko henkkareita näyttää, niin mä tsekkaan uudestaan. Joo, joo. Kiitos. Tällä saa sen Ville Vikingin rannekkeen nuorelle, mistä tahansa ravintolassa. Joo. Tässä on toinen. Tässä on illallinen. Joo. Ja laivaan nousukorteissa on Ytit ja Aaviasta. Aha, kiitos. Hyvä, kiitos. Thank you.
Joo, ja sit kun nää lähtee. Joo. Niin, en tiedä mitä ne tuolla. Kyllä, on olkaa. Siinä. Joo, se on ihan hyvä. 6, 30.